Ja mites tämän päivän jääosuudessa on sitten luvassa? Mä en itse asiassa vielä tiedä, että varmaan vähän palautellaan eiliseltä ja sitten katsotaan vähän kenttäkoostumuksia, että semmoista yksi ykköstä. Mikä oli tämän päivän harjoituksessa parasta? Apua, parasta. Varmaan noin yksi ykköset tuo vähän terävyyttä näihin väsyneisiinkin jalkoihin. Niin. Oliko harjoituksessa jotain parannettavaa? Tekis mieli sanoa, että kaikki. Et nyt ei kyllä ei rinkulat napsinut mailoihin eikä oikein jalka kulkenut, mutta jää vähän loppuviikollekin jotain. Olisiko jotain parannettavaa sitten näissä reeneissä, että jos saisit itse päättää, mitä tekisit, niin mitä, olisiko jotain, mitä voisi muuttaa? No en mä tiedä. Kyllä mä jätän tuon valmentamisen valkuille. Itse yrittää keskittyä siihen pelaamiseen. Niin. Onko treeneissä jotain osa-alueita, mitkä palvelee periaatteessa tasokkaampia pelaajia, esimerkiksi jotain kikkatreenejä ja harjoitustreenejä? No tänään ei ollut oikeastaan, mutta kyllä meillä yleensä on tämmöinen tekniikka jää, että missä voi sitten justiin vetoa, syöttöjä, omia tämmöisiä kikkoja harrastaa. Pienessä tilassa paljon niin kuin toistoja. Harjoitteleeko joukkue paljon pelikuvioita? Meillä on, yritetään lähinnä keskittyä, just niin kuin pelataan ihan 5-5 vastaan, missä tulee sitten niin kuin, tulee se pelillinen tilanne siihen mukaan. Pelaat Espoon kiekkoseurassa. Miten päädyit Ringeten pari? No mä löysin meidän ala-asteet semmosen niinku infopaperin. Ja sit mä kiikutin sen kotiin vanhemmin, että äiti, et mitä tää rarrot on, mitä Ringet on. Ja sit mä löysin kiitteni sieltä Ringette koulusta hyvin nopeesti ja sinne sitten jäätiin. No mikä siinä Ringetessä sit oikein kiahtoo, onko siinä jotain semmosia hyviä elementtejä? No ainakin se, että se on joukkuelaji. Että aina kun menee hallille, niin siellä näkee kavereita ja se on, että siinä saa niinku sekä yksilönä kokea onnistumisia ja sitten joukkueen kanssa, niin se on aina tosi kiva. Mikäs joukkueen kanssa on ollut isoin onnistuminen, minkä muistat? Ihan yksittäinen tämmöinen, että voitettiin niinku tosi kärkijoukkue. Ei ollut mitään, niinku, kaikki oli rankannut meitä ennen sitä peliä ihan. Nyt tulee rökälle tappio ja sitten me läväytettiin potti ja voitettiin, niin se oli ihan mieletön fiilis sen jälkeen. Mitäs te sitten matkaatte? Niin? No lähimatkat mennään niinku Hyvinkäälle, tämmöset niinku tunnin matkat mennään ihan omilla kyydeillä. Mut sitten mennään busseilla, kuljetaan noin pitkät matkat. Ja. Mites tää urheilu on auttanut yhdistämään koulunkäyntiä ja urheilua sitten? No urheilu on siinä ollut tosi mitä sanoisin, kannustava ja tämmönen, että se on mahdollistanut siis täysin tän niinku aamutreenit, tuonut mun oman opiskeluun mukaan ja treeni arkeen ja itse kun on vielä semmoinen ihminen, että tykkään tosi paljon rutiineista, niin se on tosi hyvä rytmi. Jos vastaat niin kuin yhdellä sanalla tai lauseella, niin mikä se on lempielokuva? Apua. Nyt äsken katsoin Step Upin, niin isketään se sitten. Entäs artisti? Varmaan Lady Gaga. Urheilija esikuva? Teemu Selänne. Syöttö vai veto? Meillä on nyt hinkattu niin paljon päähän, että syöttö on aina riski, niin eikö se veto nytte?